Heippa! Tällä videolla mietin esille niitä sanoja ja lauseita, joita narsistista kaltoinkohtelua ei koskaan tarvitsisi kuulla. Narsistisella kaltoinkohtelulla tarkoitetaan esimerkiksi parisuhteessa tai perhesuhteessa tapahtuvaa erittäin haitallista ja huonoa kohtelua, jossa narsistisesti käyttäytyvä ihminen ohittaa täysin toisen ihmisen toiveet ja tarpeet ja asettaa itsensä muiden yläpuolelle keinoja kaihtamatta. Ohittamisen lisäksi narsistiseen kaltoinkohteluun liittyviä piirteitä on muun muassa alistaminen, nöyryyttäminen, kontrollointi, toisen ihmisen rajoittaminen, pelottaminen, uhkailu ja kiristäminen erilaisin keinoin. Tutkimukset on osoittaneet erityisesti henkisen väkivallan näkyvän narsistisissa suhteissa. Narsistinen kaltoinkohtelu aiheuttaa itsetunnon ja itseluottamuksen rajuakin laskua. Se aiheuttaa myös oman todellisuuden ja arviointikyvyn kyseenalaistamista ja heikentymistä sekä laajan joukon muita henkisiä ja fyysisiä oireita. Narsistista kaltoinkohtelua kokeneen tukemisen ja auttamisen lähtökohtana on semmoinen ja perustana on semmoinen suuri empatia ja ymmärrys ja luvan antaminen kaiken sen vääryyden sanottamiselle ja toteamiselle, jota tämä ihminen on joutunut kokemaan. Suhteessa toistuneen mitätöinnin ja oman arviointikyvyn kyseenalaistaminen muilta tahoilta voi olla äärimmäisen haitallista toipumisen kannalta. Ja ne sanat ja lauseet, joita narsistista kaltoinkohtelua kokeneen ei koskaan pitäisi kuulla missään tilanteessa, ei varsinkaan terapiassa, kuuluu näin. Mitä sinä itse sanoit tai teit, jotta tuo toinen sanoo tai teki sulle niin? Tämä kysymys ohittaa kerralla sen yksinkertaisen faktan, ettei narsistisissa suhteissa ole normaalia ja tervettä kahden ihmisen välistä vuorovaikutussuhdetta. Narsistinen persoona tulkitsee usein väärin toisen toimintaa ja sanoja, ja narsistin äärimmäinen loukkaantumisherkkyys ja impulsiivisuus nostaa konfliktin ja väkivallan riskiä jopa ihan olemattomistakin tilanteista. Muista siis välttää tämä sudenkuoppa narsistista kaltoinkohtelua kokeneen seurassa ja vältä ehdottomasti kysymästä häneltä, että mitä hän itse ensin teki, joka niin kuin, korostaa ja vastuuttaa tätä kokijan omaa toimintaa, jotta toinen kohdisti häneen jatkuvia pieniä ja suuria ja julmia tekoja. Narsistisessa suhteessa vallitsee tämmöinen epätasa-arvo ja siellä pätee se sanonta, että todellakin joku ihminen, jotkut ihmiset voivat riidellä ja nostaa isojakin konflikteja yksin. No toinen lause, mitä ehdottomasti kannattaa välttää sanomasta narsistista kaltoinkohtelua kokeneelle, on se, että no ootkohan se sittenkin ihan vain itse kuvitellut tuon kaiken? Tai reagoitko se nyt vähän liian voimakkaasti, että eihän kyllä yhtään vaikuta semmoiselta ihmiseltä. Tätä narsistisen henkilön vaikutuspiirissä oleva kuulee jatkuvasti. Ja tätä kutsutaan narsistisessa suhteessa sumuttamiseksi. Englanniksi käytetään termiä gaslighting. Näin narsisti mitätöi ja vähättelee toisen reaktioita, joka taas aiheuttaa sille narsistin lähellä elävälle omien ajatusten ja tunteiden täydellistä kyseenalaistamista. Terapiatilanteessa tuon kyseisen lauseen kuuleminen on äärimmäisen vahingollista, koska näin terapeutti voi tahtomattaan ja tietämättään vahvistaa taas sit sen niin kuin narsistisen manipuloinnin seurauksena syntynyttä oman todellisuuden ja mielenterveyden kyseenalaistamista. Vastavuoroisuus ja joustaminen ne toimii terveissä ja tasavertaisissa ihmissuhteissa, kun taas narsistisissa suhteissa ne on kääntynyt täysin päälaelleen, eikä semmoiset niin sanotut niin kuin normaalien ihmissuhteiden lainalaisuudet päde millään tavoin. No kolmas lause, sit mitä kehotan myös välttämään, on se, että sanotaan, että me ei diagnosoida täällä ketään narsistiksi. Tämä kommentti sulkee pois luvan puhua asioista niiden oikeilla nimillä, jolloin ei voida keskustella siitä, mitä ihan oikeasti voi tämän kyseisen ihmisen elämässä tapahtua.
Nykyään tietoa narsismista on saatavilla jo runsaasti ja usein ihmiset kykenee tunnistamaan narsismin piirteitä hyvin omissa ihmissuhteissaan. Olen huomannut myös sen, että ihmiset kykenee tunnistaa ja tiedostaa sen, että onko kyseessä vain vähän narsistisia piirteitä vai onko jo voimakkaita patologisia narsistisia piirteitä kyseessä vai mennäänkö jo sinne ääripäähän, jossa on sitten jo psykopaatin piirteitä. Narsismi pitää ilmiönä sisällään paljon muutakin kuin vaan sen diagnosoidun persoonallisuushäiriön. Narsistisia piirteitä voi esiintyä hyvin vahvastikin ilman, että ihmisellä olisi diagnosoitua narsistista persoonallisuushäiriötä. Siksi minä suosittelenkin käyttämään termiä narsistinen, kun nostetaan esiin vahingollinen narsistityyppinen toiminta. Näin me vältytään leimaamasta ketään narsistiksi, mutta me nostetaan esiin henkilön haitallinen narsistinen käyttäytyminen, joka voi aiheuttaa tosi monimuotoisia, moninaisia ja vaikeita ongelmia tämän henkilön ihmissuhteessa ja erityisesti hänen niille kaikista läheisimmille ihmisille. No näiden vahingollisten kommenttien sijaan voit sanoa narsistista kaltoinkohtelua kokeneelle esimerkiksi näin. Me on pahoillani, että sä oot joutunut kokemaan tuomasta. Mä en tiedä mitä sanoa, mutta me on kuitenkin tässä ja me kuuntelen ja sä voit kertoa mulle näitä asioita. Sitten suosittelen myös sanomaan vaikka näin, että me ei voi käsittää, miten tuomasta voi edes tapahtua. Mä oon tosi pahoillani, että tuommoinen ei ole oikein. Siitä on ansainnut tuota kohtelua, eikä kukaan muukaan ansaitsisi. Ja kolmanneksi voit esimerkiksi sanoa näin, että kuulostaa tosi raskaalta. Kerro, jos minä voi jotenkin olla sulle avuksi. Näiden sanojen ja lauseiden avulla narsistista kaltoinkohtelua kokenut saa tunteen siitä, että hän on lupaa puhua omista kokemuksista niiden oikeilla nimillä. Ja että hän on lupaa ajatella ja tuntea just niin kuin hän on sen ajatellut ja tuntenut ja kokenut. Lupa olla oma itsensä ja ilmaista itseään semmoisessa turvallisessa ja hyväksyvässä ympäristössä auttaa jäsentään ja ymmärtään paremmin niitä omia vaikeita kokemuksia, jotka taas on tosi oleellisia askelia kohti sitä omaa toipumista ja eheytymistä tämmöisten vahingollisten suhteiden jälkeen. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Ja tämä teksti-asia löytyy myös tekstinä mun Hidasta elämää -blogista. Ja me voin laittaa siihen linkin tuohon kommenttikenttään, niin pääset sen lukemaan, jos haluat vielä sitä kautta asian katsoa. Kiitos paljon.